Hyvää päivää, se on Tuba ja täällä taas uuden videon parissa ja tällä kertaa ollaan Hurmoksessa pitkästä aikaa ja katsotaas mitä me voisin tehdä. Me otan täältä hieman rautaa ja joo, terve vaan uuden videon pariin. Hyppäsin aika nopeasti tän uuden videon pariin, mutta hei, tännehän on käsittääkseni tuotu nyt jonkinnäköistä maksua asioista. Ja tää on erittäin hyvä, ja nää käsittääkseni toimii teleporttereina. Niin mun täytyy asettaa nää jonnekin paikkaan. Joo, täällä on myös ihan jäätäviä metsäpaloja nähtävästi. Nää salamat ei siis tykkää ihmisistä. Niinku millään tavalla. Niinku siis ne haluaa vaan räjäyttää meidät kaikki. Ja sen laittaa nää turvaan tänne. Täytyy keksiä, ne oli jotenkin parempaa säilytyspaikkaa. Ja täällä jossakin oli puuta. Täällä. Ja näin. Ja mä laitan nää tähän. Nuo tuohon. Noin. Ja tuohon mut iski salama pelottavan lähellä. Mä en taida nyt lähteä ulos, vaan mä taidan mennä kaivamaan. Ja jos me menen kaivamaan, niin me luultavasti teen pari hakkua lisää. Eli takaisin tänne. Ja ensi videon mennessä näin sit enää oot täällä arkussa. Mä aion piilottaa nää parempaan paikkaan, nämä mun rahat. Että sit niitä ei tulla varastamaan täältä. Ihmiset varastaa toisten tavaroita. Just tällä, mistä tarkoitin, että en varmana jätä omia tavaroitani muille varastettavaksi tänne. Ja hei, katsos me sen näppäryyttä. Ja tämä auki ja nämä menee varmaan tänne. Tuolla meidän tätä hakkua minä siis tarvitse. Noita kivijuttuja minä nyt tarvitse, enkä kyllä näitäkään. Et siirrytään kaivokseen ja minäpä kaivan tässä nyt tovin. Te saatte seurata vaikka vierestä, kun minä kaivan. Me voisin juoda tässä samalla. Täytyy saada nestettä sotaisille ja sitten voi lähteä kaivamaan, että minulle sit siitä tuu erinäköisiä ongelmia. Ja noin, ja nyt mennään sitten kaivamaan. Ja minä taidan nopeuttaa teille hieman tätä prosessia. Okei, ja tässä te näette, kun Tubu kaivaa taas tälleen eeppisesti. Löysin tuossa mömmyä ja sitten löytyi vähän rautaa ja lisää mömmyä ja joo, ei ollut sen kummallisempi kaivureissu. Okei, arvon katsojat, me on päässyt takaisin tänne minun linnan luoksi ja me päätin nyt hieman rakentaa tätä. Minulla on hieman blokkeja mukana ja yksi, kaksi, kolme, neljä, yksi, kaksi, kolme, ja tuolta puuttuu siis vielä yksi, eli en ole vainoharhainen sen asian suhteen, koska minä mietin, että siitä puuttukin yksi, eli yksi, kaksi, kolme, eli YKKDVQC. Eli mä laitan tämän tähän, ja tuohon tulee se porras. Ja tuohon tulee se porras, niin tässä on kolme, eli joo, tää on täysin fine. Ja sitten tää täytyy vaan nostaa tähän tasolle. Ja noin. Meillä on tuossa tuo osuus, mutta sen lisäksi me aion tehdä tähän. Me tipuin. Kaksi, kolme, kaksi. En ole varma, saattaisi joutua siirtää tätä hieman tänne päin, mutta jos toisaalta, jos me laitan tähän vielä. Me laitan tähän kaksi, näin. Niin, miten se sitten menee? Okei, mun pitää. Joo, mun pitää tehdä sille, että tuohon tulee kaksi, näissä on kaksi ja tuossa on neljä, niin sitten se näyttää symmetriselle ja sitten se on symmetrinen. Harmi, kun minulla ei tullut nytten hakkua mukaan, niin se on pieni ongelma, mutta eiköhän me nyt tällä kertaa sitten ilman sitä selvitä. Jos tuo kääntyy tuosta. Okei, minä jatkan näin, koska minä veikkaan, että tuohon tulee torni.
Otetaan rotukyky hetkeksi pois päältä, mutta siis tuohon tulee torni molemmille puolille. Nyt varmistan vielä, että kuinka pitkä tämä on. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Mennään on varma, laskinko minä oikein. Y, K, K, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Laskin oikein. Ja mun hiiri nykähti tuossa pikkasen, niin minä vahingossa heitin itteni tuosta alas, mutta onneksi siinä ei ollut mitään sen suurempaa. Eli tännekin 17, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ja sitten taaksepäin. Ja näin. Tämä pikkuhiljaa muodostuu, mutta tästä tulee sitten ihan järkyttävän suuri loppuvaiheessa. Saa nähdä, että kuinka isoksi minä tämän oikeasti teen. Ja minä teen nyt se suoraan sille, että se osuu tänne niin kuin NS-maaperään asti. Ja tästä käännytään näin päin. Ja yritetään saada tämä niin kuin siis mahdollisimman hyvin niin kuin osumaan tähän, niin että tämä alkaa muodostua ja sen koko alkaa näkyä hyvin. Että ymmärretään, kuinka massiivisesta projektista tässä sitten loppujen lopuksi on kyse. Koska siis tämä linnan rakentaminen tulee olemaan siis suuri juttu. Ja minä vahingossa menin tuossa yli, mutta ehkä se ei haittaa. Eli minä laitan tämän nyt toivottavasti oikein ja laitoin sen ihan ok. Ja tässä vaiheessa tähän varmaan tulee joku semmoinen pieni kävelyjuttu, jonka jälkeen tähän tulee jotain muuta. Minun pitää muuten käydä craftin tablella tässä alhaalla. Ja herranjestas, minultahan jäi pari asiaa tuonne puolitiehen. Että ne ei nyt tullut mukaan, mutta ehkä myös selvitään nyt hetki. Eli siis tähän alkaa tulla kaiken maailman rakennukset. Mutta ennen kuin me tehdään tänne mitään rakennuksia, niin me veikkaan, että me teen hieman portaita. Ja näiden portaiden avulla me siis osaan suurin piirtein sanoa, miten nämä asiat menee. Eli siis tuo tuohon, tuo tuohon, tää tähän ja tää tähän. Katsotaan vaan, kuinka iso tästä olisi järkevä tehdä, koska tästä tulee siis massiivinen paikka ylipäätään. Niin laitetaan nämä. Ehkä tämä on hyvä merkki siitä, että tubaa ja siitä pitää tulla tämän kokoinen. Eli yksi, tästä 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jos lasketaan tuokin mukaan, niin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ja tässä pitää alkaa tasoittaa hieman tätä maastoa ympäriltä. Mutta tässä vaiheessa se pitää tehdä näin. Ja sitten varmistetaan vielä vähän silmämääräisesti, että se tulee samankokoiseksi. Se vaikuttaisi tulevan suurin piirtein samankokoiseksi, että ne on tullut jostakin kakkaa. En sitten tiedä, onko täällä pyörinyt eläimiä tai jotakin muuta. Ja näin. Ja Takerissa ei ole tällä hetkellä minun mukana. Se on omassa paikassaan, koska siis joo, asumme niin kuin oudossa paikassa ja täällä on outoja juttuja. Tuo näyttää suht oikealle. Tää on vaan vähän isompi, niin se totta kai hämää. Varmistan vielä. Eli 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Se oli yhdellä. Tää taitaa olla yhdellä nyt ohi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Eräs henkilö siis bannattiin. Alkuperäinen omistaja on bannatty palvelimeltaan, mutta niinhän totta kai tämä nykyinen omistaja saa tehdä. Et siinä ei ole periaatteessa mitään vikaa, koska siis hän myi tämän yhden Minecraft-palvelimen pois, ja nyt tämä nykyinen omistaja on banninnut hänet. Ei kai siinä mitään. Mutta joo. Minä taitan tämän takaisin tähän vahingossotin greenshotin. Minä laitan tuon thumbnailiksi, koska se on nyt kohtalo. Sen kuuluu olla thumbnailina. Minä saan tästä muuten hyvin ruohoa, että minä voin laittaa ne sitten tuonne muualle. Eli minä saan tästä nyt, kun karsin tämän tästä, niin saan siitä tehtyä tämän tähän. Näin. Ja sitten mennään tänne asti ja käännytään tässä. Ja mennään tänne. Ja
Hieman hivuttaudutaan tänne päin, näin. Lehmä. Nähtävästi se aikoo jäädä tänne maan alle. Jotakin piiloon. Luultavasti minua. Minä olen sen verran pelottava ihminen, että lehmätkin pelkäävät minua. Mutta siis joo, muuten tosiaan tämä, mitä minä olen suunnitellut tekemänä, niin siis tämä Minecraft, jossa minä siis pelaan teidän kanssa, niin siis minun pitää nyt valita, siis katsoa, että kuka on ensimmäisenä kommentoinut sinne sen jutun, koska siis siinä oli muokattu kommentti. Minä otan sen henkilön, joka on muokannut sen kommentin joka tapauksessa, koska silti oli yksi ensimmäisistä, mitä minä itse huomasin. Mutta jatkossa niitä kommentteja ei sitten mielellään saa muokata. Minun pitää lisätä sellainen sääntö tähän. Mutta koska oli ensimmäinen, niin antaa tällä kertaa mennä. En ole siitä ollenkaan itse vihainen, ainakaan tällä hetkellä. Ja sitten pääsee pelaamaan minunkaan videolle, koska siis minä en itse sanonut siitä mitään. Niin oma vika, ja toisaalta minä olen varma sitten, että kun sitä kommenttia muokkaa, niin että näkyykö se siinä, vai oliko se muokannut jotain kirjoitusvirhettä vaan pois, minä olen ollenkaan varma siitä, niin minä otan nyt sen mukaan kaiken reiluuden takia siihen videolle. Mutta jatkossa en hyväksy muokattuja kommentteja. Minun pitäisi sanoa asiat aikaisemmin ennen kuin minä rupean ajattelemaan niitä, mutta joo, minä saan tästä nyt ihan kivan näköisen. Mennään 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 eteenpäin. No mennään 8, ja sitten tämä tulee tähän. Ja ne mietin, että tähän voisi tulla se teleportti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Joo, koska tuo 8, niin sitten tähän tulee... Tästä tulee muuten tie, eli jos on 3 paksu, ja sen jälkeen tänne tulee nämä... Mikäs tämän nimi on? Niin kuin viemäriosaset, kumispäin ne muuten oli, ne oli ulospäin, että tiestä tulee hieman paksumpi. Tähän tyyliin näin. Ja joo, sit se menee totta kai tänne päin näin. Joo, eli tästä näin ja tästä näin. Ja tällä puolella sama juttu. Tähän tyyliin. Täytyy vaan katsoa, että se menee sitten jossakin vaiheessa oikeasti oikein. Mä veikkaan, että tähän tulee ihan kiva torialue. Mä en tiedä, että tähän tulee varmaan jotkut 2 patsasta tai jotain muuta. Saa nähdä, mitä mä tänne keksin sitten loppujen lopuksi. Usko tää on järkevän näköinen. Mä en tiedä, mä suunnittelen näitä lisää sitten... jatkossa, että saa nähdä, mitä minä tänne saa sitten tehtyä. Mutta tuossa on siis keskiosa, ja ne voisin itse asiassa yhdistää tämän tänne. Noin. Eli minä saan tähän nyt tehtyä tämän torialueen. Tämä on semmoinen pieni tapahtuma-alue ainakin. Tästä etuosasta ei nähtävästi ole tulossa kauhean suurta, ainakaan minun omien suunnitelmien mukaan, jos minä jätän sen tuommoiseksi, mutta ehkä se ei haittaa. Sen jälkeen, kun meillä on tämä tässä, me mennään... Mä vielä osaa sanoa, tuolla on muuten jonkun talo aavikolla. Se on suht kaukana, niin kuin noin kauas saa jo ruveta rakentaa taloja, mutta tämä koko juttu tulee tähän minun projektiin, että senkaan pitää olla sitten varovainen, koska... Minä aion syödä tämän koko saaren tästä itselleni. Joo, minä varmaan lapioin tätä tästä pois ja käyn laittamassa nämä mulla tuonne. Ja minä veikkaan, että tämä on suht hyvin nyt tehty. Ainakin minulla on semmoinen fiilis, että tämä alkaa nyt olemaan... Minun niin kuin omasta mielestä tämä on ihan... Hyvän näköinen tällä hetkellä. Me veikkaan, että me on kuvannut tässä nyt tarpeeksi. Piilotetaan vielä lehmät tuonne niin hyvin kuin voidaan. Ja joo, me veikkaan, että me nähdään ensi videon parissa. Me ollaan sitten varma, että tuliko tästä kauhean pitkä tästä videosta vai ei, mutta on tässä ainakin jo jonkun aikaa rupateltu. Että joo, arvon katsojat, nähdään luultavasti ensi videon parissa. Näkemiin!